takaisin täällä mosaiikkikohteessa, missä käytiinkin jo kerran. Nyt tultiin kyllä vähän eri raunioille. Tämä on se roomalaisen kuvernöörin palatsin pohja, mikä täällä on jäljellä, jossa apostoliinteot 13. luvussa Paavali tapaa kuvernöörin. Perillä Afrikassa. Enpä ole ennen tällä mantereella käynyt. Tänään oli jälleen, niin kuin aikaisemmatkin päivät, olleet pitkiä ja hyvin ohjelman täyteisiä. Sieltä Pafokselta lähtiessä seurailtiin vähän sitä, mitä Paavali ja Barnabas tekivät Pafoksella. Käytiin myös siinä kuvernoorin palatsissa, joka nyt sitten ymmärrykseni ja oppaan kertomuksen mukaan on niitä harvoja paikkoja, joissa voidaan varmuudella sanoa, että tässä kohtaa se tapahtui, mitä apostolien teossa luetaan, kun tämän kuvernöörin tapasivat. Pafoksen kaupungissa on sen kuvernöörin palatsin rauniot ja niistä on sitten osattu päätellä se, että missä kohtaa oli se huone tai se sali, jossa kuvernööri vieraitaan vastaan otti. Myös sitten tutustuttiin ja nähtiin myös sitten esikristillisen ajan vanhojen kaupunkien raunioita. Myöskin hämmästelyä, ihmettelyä on ollut riittämiin. Koskaan ei ole aikaisemmin ollut henkivartijaa minullakaan, mutta täällä on ollut, ei toki ihan henkilökohtainen, mutta kyllä täällä tästä ryhmästä varsin hyvin ja aktiivisesti huolta pidetään. Huomenna on ohjelmassa Pyramidit. Käydään siellä ottamassa turistiselfieet. Sitten on myös shoppailumahdollisuus paikallisella torilla, joka tulee olemaan mielenkiintoista. Ja tämän jälkeen sitten käydään ensimmäisessä kristillisessä paikassa, kirkossa täällä Egyptissä, näkemässä se, että mitä se sitten niiden arabiankielisten kristittyjen elämä täällä on. No niin, Pyramidilla ollaan. Aikamoista settiä. Kyllä sitä jotenkin tiesin, että ne isot on, mutta että ne on yhtä korkeat kuin Läsiviiva melkein, niin aikamoista. Komeeta on ja on myöskään ihan yksin täällä. Väkeä on Rovaniemen markkinoilla ja meininki vähintään yhtä koko. Lämmöstä. Sfinksin luona ollaan. Siellä näkyy taustalla hän vartioimassa pyramideja. Niin kuin kaikki tietää, niin nokkaan on tullut ympäripuuttua. Ja kipeästi on käynyt.
lounasta Kairossa. Meidät tuotiin tämmöiseen paikkaan, joka ehkä ei ole ihan kaikista paikallisin. Tai on paikallinen, mutta ehkä ihan niin kuin kadunmiehen kippola. Ravintolaan kuuluu tämmönen vaatimaton puutarhakin, joka näkyy tuossa taustalla. Hyvän näköistä. Ruoka oli hyvää. Komeat maisemat. Tuolla taustalla erikseen, jos kameran erottelukyky nyt näkyy. Muhammed Alin moskeija näkyy tuolla. Tämän päivän yhteenvetona voisi todeta, että pyramidit tietysti oli niin komeet kuin odottaa saattoi. Monenlaista kaupustelijaa luonnollisesti myös siellä oli. Muakin vaan 3 kertaa kutsuttiin My Brother Egyptian Man, mikä oli aika jännää. Ehkä huippujuttu kumminkin oli, tänään käytiin viimeisenä kohteena kirkossa, muistaakseni suunnilleen Karl El Dobra Evangelical Church. Ihan toimii Kairon keskustassa siinä Tahir-aukion melkeinpä reunalla. Siellä on aika huikeeta menoa. Siinä on 4 pappia töissä siinä kirkossa ja kaikki muut asiat tehdään vapaaehtoisten voimin. Heillä on noin 6000 hengen seurakunta, tai siihen kirkkoon kuuluu 6000 jäsentä, joista noin 500 toimii vapaaehtoisena. Ja esimerkiksi kerran viikossa maanantaisin on semmoinen rukousilta, esirukousilta, jossa rukoillaan ei kirkon eikä niin kuin omasta puolesta, vaan siinä pyydetään rukousta Egyptille ja sille, että siinä olevat ongelmat ratkeisi. Tavattiin yksi näistä pastoreista ja se kertoi monia sykähdyttäviä asioita. Yksi niistä oli se, että seurakunnan keski-ikä on noin 25 vuotta. Messuja tai tilaisuuksia järjestetään 6 kertaa viikossa sen takia, että kaikki halukkaat mahtuisi mukaan. Eli kirkossa käyntiprosentti on kohtuullisen korkea. Pastorin tapaamisen jälkeen sitten osallistuttiin Jumalan palvelukseen sen alkuosaan. Se oli kovin erilainen kuin luterilainen, niin kuin arvata saattaa. Se on evankelinen kirkko ja se tämmöisellä Hillsong Worship-meiningillä mennään. Ja sitten kun siihen liittää vielä tämän
arabikulttuurin intohimon, niin voi sitten ajatella, minkälaista meininkiä siellä oli. Luvan kanssa sitten tietysti otettiin vähän talteenkin materiaalia kirkosta. Huomista päivää kohti mennään. Sitten päästään tutustumaan Sat7 Egyptin studioon ja käydään sitten Garbage Village-alueella, missä nämä roskien laittelijat tai kerääjät sitten huolehtii koko Kairon jätehuollosta. Ja siinä lähellä on myös sitten Cave Church, joka on Lähi-idän isoin kirkko. Penkkejä on 20 000. I want to take this chance to thank the people in Finland, the Finnish supporters, to all what they are doing to support Sat7's vision and mission. Thank you very much. May God bless you all. Meillä Suomessahan on sanonta, että ollaan isolla kirkolla tai lähdetään isolle kirkolle ja niin edespäin. Täällä Garbage Cityn Cave Church -kirkossa tämä sanonta saa hieman uuden merkityksen, sillä luulin käyneen isolla kirkolla aikaisemmin, mutta nyt vasta huomaan, että olen oikeastaan isolla kirkolla. Parasta siinä on kumminkin se, että tämän kirkon 20 000 penkkiä ei riitä. Esimerkiksi palmusunnuntaina, jolloin täällä on todella paljon ihmisiä. Tänään visiomatkalla kohteena oli Sat7 Studio Kairossa, jossa tehdään Sat7 Arabic, Sat7 Kids ja Sat7 Academy kanaville ohjelmia. Toinen studio näillä kanavilla on sitten Libanonissa. Studio on
on rakennettu varsin näyttävään kuntoon, ottaen huomioon käytettävissä olevat resurssit ja vaikeudet, joita matkan varrella on sattunut, tulipaloja ja muuta sellaista. Mutta pikkuhiljaa pala palalta siitä on rakennettu ihan huippulaatuun kykenevä tuotantoyksikkö. Siellä on muun muassa oma sähkövoimala, jota käytetään aina suorien lähetysten aikana, että sähkökatko ei pysäytä lähetystä. Siellä on oma ulkolähetysauto, jolla voidaan mennä muualle toisiin kohteisiin, esimerkiksi nauhoittamaan konserttia tai muuta sellaista. Monissa kohtaa on toimittu sillä tavalla, mikä on tarkoituksenmukaisinta ja resurssien puitteissa mahdollista. Joka paikka ei ole ehkä ihan niin uutuuden kiiltävä kuin Yleisradion tiloissa, mutta se ei vaikuta paikan toimintaan, ehkä mieluummin päinvastoin. Tänään käytiin Lähi-idän suurimmassa kirkossa, joka sinänsä oli mieleenpainuva kokemus, mutta tie tänne kirkkoon kulki Kairon Garbage Village-alueen läpi, mikä on tämmöinen epävirallinen Kairon jätehuoltolaitos. Se on hyvin huonokuntoisia kerrostaloja ja äärettömän kapeita katuja sisältävä alue, johon Kairossa kipataan lähes kaikki, mitä jätteitä tulee, ja siellä sitten ihmiset selvittelee, lajittelee, kierrättää, kerää ja myy eteenpäin kaikkea sitä, mitä roskien seasta löytyy. Myös siellä Garbage Villageissa toimii kirkkoja, nimenomaan kristillinen kirkko siellä tuo ihmisten vaikeaan elämään lohdutusta. Minkään muun uskonnon toimintaa ei tullut kyllä silmiin, mutta ristinkuva löytyi paikasta jos toisestakin. Tämä päivä päättyi hieman juhlallisemmin. Kävimme syömässä illallista Le Pacha-nimisellä jokilaivalla. Toki ei se mikään risteily ollut. Laiva oli tukevasti kiinni Niilin rannassa ja ollut varmaan jo hyvin pitkään siinä samassa paikassa. Ja jälleen kerran täytyy todeta, että ruoka oli hyvää ja sitä oli riittävästi. Huomenna käydään vielä koptikirkossa, tai se on oikeastaan tuomiokirkko tai katedraali. Ja tämän jälkeen sitten alkaa matka kohti Suomea. Viimeisenä kohteena tänään aamupäivällä käytiin tutustumassa koptikristittyjen katedraaliin ja museoon, joka on sen museon yhteydessä. Ja kyllä tässä niin kuin sykähdyttävin kohde oli jätetty viimeiseksi. En ole ennen käynyt marttyyrimuseossa, jossa on marttyyreiksi tulleiden ihmisten tavaroita, muun muassa ihan käytännössä katedraalin vieressä olleessa kirkossa 3 vuotta olleessa pommi-iskussa menehtyneiden 29 ihmisen kuva ja nimi ja niitä tavaroita, jotka heillä oli mukanaan tai päällään silloin, kun he kuolivat. Ihan kaikista kirkoista ei tämmöisiä postikortteja saadakaan mukaansa. Tällä puolella näkyy kaikkien ihmisten, tai siinä on 29 enkeliä, jotka lähtevät taivaaseen, ja täällä toisella puolella on sitten heidän valokuvansa ja nimensä niistä menehtyneistä. Ja yhden meidän mukana olleen oppaan tai SAT-7 työntekijä menetti 2 perheenjäsentään tässä, koska se oli myös hänen kotikirkkonsa. Kovaa settiä on kyllä.
Se tapa, millä meille tätä paikkaa esiteltiin, oli ehkä hyytävän rauhallinen. Hän kertoi kuin olisi kertonut jostain maalauksesta tai muusta esineestä tästä museosta, jossa oli siellä toki muitakin koptikristittyjen historiaan liittyvää materiaalia, mutta Marttyyrimuseo oli semmoinen, että enpä ole ennen käynyt.